Meillä on 2/2. Ei me muita laiteta. Nyt tulee pelkkää peukalokerttalle. Lupaamme metsiä. Mitä? Kyllä mulla huolla. Peukalokerttaa. Peukalokerttaa. Toivolle kaikki tiedät. Liike, matala. Matalat terävät. Kuulitteko? Nyt vähän kaarellaan, koska Leksalle oli koko ajan kiire. Tahto vie meitä pahasti kuulkaasti. Pelit tulee vaikea, jos ei nyt kaarella paranna. Peliasento. Hei, pojat, lyhennä vauhtia, syöttöliike on lyhyt, ole valmis. Ylös. Ja nyt kun tulette kaikki kakko rajaa, niin nyt vähän tänne pystympään vaan. Maturin kulma, Veikka seuraava. Paavo juoste. Tonne kaarelle. Se menee. Edellä kaikki. Jolle, älä jarruta pesää kärkeen vaan syöksyt tai sit juokset pesästä yli. Nyt sä hidastit jo ennen. Ois varmaan tullut palon muutenkin, mutta... Mene. Nyt sitten kaarella valmiina. Harma heitteen osalta ja muualla. Väittämään. Pallo. Paavo Paarahuuto asento. Niklas. Ei yhtään enempää. Menee! Matala heitto. Terveellä matala heitto. Jokaisella harhaheitolla meitä on menossa. Valmistaudu kulmaan huutaja. Kulmaan huutaja. Veikka enemmän. Hyvä pojat, nyt oli hyvä huuto kulmasta. Niklas alas. Niklas paremmin kärkkyminen. Ja jos varasit pojat yhtään löytäällä tai muuta. Seuraa Miklas. Voiko tarata Miklas?
tänne päin huutamaan, että ei ole huutajia paljon. Juuso, Justus keskemmäksi metrin. Siinä. On ne pelaavan näköinen. Ajotilanne. Myöhään! Älä mene, Vili! Palo ei voi mennä perässä! Kolmospuolen lyönnillä. Hyvä Paavo! Paavo, hieno lyöntimerkistä. Väärä pois kulmasta Jollelle apua, miten te tänne kävelette? Älä pojat nyt. Hei, nyt meillä on vasuri, me ei kävellä tänne väliin. Justus, sulla pesään täyttä sitten. Maila pois. Maila. Kylän kautta alas. Maila ketä on? Leksa olet mailassa, niin mene sinne koko ajan. Älä vaihda paikkaa, sit on aina lyöjän takana. Ei! Lasse, matala syöttöä nyt Kaari ei huuda meidän matala. Tää lyhetään vauhtia paljon. Toinen lyönti. Kierrä! Pasi lyömään, ei meni. Paras Sepp! Kaksi palaa, yksi kokeilu, jos se nousee, niin voi jo ekalla mennä. Oota. Niklas mailaa seuraava. Noin. Rasse, hieno lyönti. Sitten maila valmiina. Noin, no niin. Elias. Sama homma. Kokeilu. Ja sitten jos toisella nousee, niin voi mennä jo. Parhaara Mikkarista autasta alas pois. Siinä oli kahdeksan huudetaan. Siinä oli pojat ensimmäinen oikein. Taakse poika. Tule! Paavo maila alhaalla! Silloin jos katsot omista, niin kun rohkeasti vaan sitten kun pallo välissä. Tästä jo sitten ensimmäinen ja toinen on valmiina. Täällä! Paavo! Nyt on toinen lyönti. Eiks niin? Hyvä. Sitten tuo. Hyvä pojat. Hei, noin. Se on ollut jo mennyt. Hyvin touhua. Hyvä jätkät, hyvä ulkovuoro. Nyt mennään itse ja lyödään juoksuja. Lähdetään yhdeltä ja mennään siitä yksi kerrallaan eteenpäin. Sinne niin. Menee. No, kyllä se numerosta 1 lähtee, eikä me Sasua nyt siihen eteen laiteta. Niillä löypä sen kumuran sitten jatkelle, niin emme sitä äkkiä laiteta. Onko meikä taas sisäkansilla? Oot varmaan. Kato. Oliko Werneri merkka sitten sisäkaarella? Niin, sitten sisäkaarella. Kaari alta alusta asti.
Pitää lyödä ja auttaa. No sinne! Ei vielä. Näin, ja jollakin pesä taas kiinni rajasta. Pesä täyteen. Vastaa, lähdet paikallakin. Joo! Pallolle ilmaa. Syötettä vastaa. Tästä ykköselle. Juuta rauhassa. Vähän kauemmas ja vähän laajempaa. Raasti pesän etunen. Heikka syvempää keskellä. Sitä on tosi kakkospuolella. Lentää pinossa. Häviää vähän. Niklas vähän laajempaa, ettei jatkoilta pysty lyömään siellä. Ei mene. Siinä! Mene. Eikä vaan nyt. Väliönti, Santeri! Heikka töitä, lue lyöjää. Vaan jollekin. Neljä kesken jolle. Edes syötä vaan pystyy kärkeen. Töitä! Heitä 3 jolle. Pelissä mukana! Jolle. Älä tule siihen keskelle. Jolle siitä. Meni. Eemeli. 3. pultta. Paavo. Sinulla ykkönen sitten. Jolle. Katsopas Jolle. Onko jollekin oikein kohdassa? Eikö se ole 3 sauva aika iso? No sit sä ohjaat sitä sinne päin. Ja sit Jolle kauempaa. Ne linjaa melkein taas. Vielä. Eksa. Kaari. Manoa! Alla heittää! Hakee sitä ihan varmasti. Paavo kiinni rajasta. Vähäsen. Noin. Eemeli vähän laidempaa. Jolle siellä. Hyvä. Ei. Tuli! Kotiin! Tule Juuso! Manoja. Kuka vastaa syötöstä? Hyvä. Jolle hieno. Kaari, otta nyt. Vaan pallo ilman. Ei. Ykkönen Paavo! Jos ei sulle tuu lyöntiä, ykkönen täyteen. Jolle muista, älä mene liian kauas, vähän vaihtuu. Veikkaa vähän lähemmäs, on tosi hyvällä. Ei. Yksi Paavo, mene rauha. Yksi menee! Hyvä Paavo. Sitten Paavo, ota hei. Paavo taas rauhassa. Vähän Paavo irti. Pojat, Kaarelle eloa nyt. Kaarelle eloa. Vähän eteenpäin syötöstä. Ei liiku. Oikaa Niklas. Aina Paavo, jos ei tule lyöntiä tässä tilanteessa, kun ykkönen tyhjänä, niin sä täytät. Paavo menee jo, että ylipäätään syöttää, jos se haluaa. Katso vauhtia, minne tulos lyönti. Odota. Katos vähän tätä katsosvauhtia. Eikä se voi olla jolle takana. Eikö niin? Vähän lähemmäs hei. Pojat, koko ajan aktiivinen. Neljäs Pasi. Katso rajasta kiinni. Mene keskemmälle. Reilusti. Vielä.
Hyvä Santeri! Saadaan. Toivo ei liikaa. Sitten pallolle ilmaa, koppareille paino. Sinä olet ainakin seuraavalla määrällä. Otetaan päästä. Kaari hyvin. Auta Miiloa. Tällä todennäköisesti 2 paloa. Ei tule. Kolmas lyönti. Uskalla lyö. Kaari hyvin koko ajan. Kaari nyt autaa. Kaari autaa. Katso vauhtia, miten lyö Veikkakin. Sille kolmospuolelle. Ei mitään. Miten pyörähti kuitenkin kun liian päästiin kassiin asti. Ja tehtiin tilanne. Nyt vaan pitää olla pelissä mukana. Tehtiin varmasti päivän eniten merkkivirheitä tuohon yhteen vuoroon. Santeri tuosta kiinni oli Antonin viimeisellä lyönnillä. Ei olla tässä pelissä. Ei olla nyt tässä pelissä. Tuollakin on sitten meidän mailla edessä, kun haluan. Hyvä Antto. Meillähän oli Helsingissä Juusolla oli sitä. Perusjännitystä. Niin voi olla. Meillä oli Juusolla ihan selkeästi. Joo. Miten hoidettiin, mutta me ei... Nyt taas se. Ja sitten se rauhoittaminen ei ole. Joo. Sitten siihen tulee se pahoittaa. Se oli Juusolla keskiviikkona. Pitäisiköhän pojat pikkusen käyttää hölkyttelemässä, kun jokeripaita päällä, niin ei, että kylmässä vaan istuu ja sitten kaarelle. Vähän liikkuu. Joo. Nyt teidän väärä huuto, eikä ollut semmoinen kunnollinen. Nyt autetaan, että pääsis kentälle nyt. Joo. Eksa, kun huudetaan, niin usko kavereita. Jos se on oikein, niin sit se on oikein. Ainakin tuo koululääkäri oli vähän viime... Joo, me käytiin. Mä menen etukäteen. Ketä menee kaveriksi kulmaa?
sinne päin. Mene sinne. Ei täällä tarvi huutajia. Vähän lähemmäs. Niklas, Pakki. Loppupessä on ollut ihan paras, että se on juo. mene vaan, mene. Istu ykköselle. Lovikkeen. Niin, sä olet siellä. Kakkostilanne. Hei. Kulmasta, hyvä huuto Leksalta. Etuliikku pois. Niin. Olle enemmän pitää kärkkyä, jos noin helposti kerkee takaisin. Nyt ollaan jo siellä, missä pitää. Ja sit katsot, missä pallo. Pääseekö jolle? Aina pitää olla ajatus, että kerkeekö. Laatua. Nyt kärkkymään jo. Pallo täällä ja enemmän. Niklas siinä heitto sitten, älä kärky enempää kuin hetki. Se on yksi. Näkin on hyvä vaihtoehto. Niin. On lentomerkki päällä väärä. Pystytte niillä vielä? Pystytte vielä? Onko se helposti? Älä paljon. Hei, Niklas! Miksi et muuten mennyt Veikan ekalla lyönnillä? Hyvä, pallo oikean puolella lyöjä. Hei, Leksi juosti kulmaa. Tulee muuta tehtävää, nyt jos kulmasta kulmaa huutaa väärä. Mikko on kolmosella eteen. Veikka siinä seisoo. Kärkymään. Mikä toi huuto? En minäkään tiedä. Väärä alla, Veikka. Ykkös-kolmostilanne väärä pois. Santeri. Toinen lyönti tulee lyömään! Mene ykköselle. Pojat, väärä alla pitää osata laskea 3, että lyönti 3 kertaa. Niin, toinen ja kolmas. Hei, mä saan lyömään. Vili, muista väärä alla. Toinen lyönti, älä panikoi, että muista muutoin. Ei. Tule! Ja tässä on mailassa, rassun pitää olla mailassa. Kaarten välissä. Sitten väärä poikko ja asuut lyömässä taas tältä puolella. Huutia vaan tonne huuteja. Tässä näin yksi huuteja. Eli jos kalle liikuntaa. Äkkiä tulee se taas väärä liikkuma. Meille käy myös lähimpesää. Nyt tää toinen palotus. Äsken siitä. Ai niin olikin siitä väärällä. Niin oli. Hyvä meno sitten Veikkaa toi kova lyönti päälle. Oi, hyvä. Bravo Joakim! Että voi hölmätellä, kun voit polttaa. Hyvä Paavo. Paavo, hyvä lyönti. Hyvä pinnaus. Nyt ei voi puolittaa. Pelipojat, peli. Kaarten väliin, Mikko. Kaarten väliin. Niin, hyvä. Tekee. Ei nyt tule vauhdilla, Jimmy. Vauhti. Eli jos punaista nappia pohjaan, mutta nyt pitää olla elämä tuohon peliin. Me nyt ollaan, varsinkin äskeinen sisävuoro meni ihan mitä saakeli katellessa, ihan mitä sattuu.
Pelliin mukaan nyt tuohon sisäpelliin toinen vuoro. Onko minä kerran? Se meillä taas jää numeroon 8, eli Justus lähtee. Sitten Werneri on 9. Se on Piikkarit ensimmäistä kertaa yhteen putken pitkään jalan. No niin, Kaarelle elämään mukaan, pelliin mukaan. Nyt oltiin äskeisessä vuorossa kahtelemassa vähän mitä sattuu, nyt ei tapella mitä sattuu. Huuettaa missä pallo liikkuu ja huuettaa väärät ja lyöjät kuuntelee. Ei oo, nämä ei oo sen ihmeellisempiä pelaajia. Kunnon huutaa. Sitten vaan pallolle ilmaa. Koppareille palloa. Vauhtia, jolle lähemmäs. Nyt on paikka pistää vauhtia, niin pistä. Hyvä oli Jolle. Pitkä. Kovaa tulossa. Hieno näkyy! Pitää olla herreillä näin. Noniin, ykkönen. Kaari hyvin. Ääntä. Hyvä. Pallolle ilmaa. Paavo irti rajasta. Paavo sitten. Ykkönen Paavo. Aina pois. Kakkonen. Palloa vastaa kaikki liikkuvalla. Passiivinen. Menee seuraa! Vitonen. Ei meni kanssa, meni mukaan liikettä, vaan syöttöä vastaan haet. Ei. Hyvä tarjous. Eksa. Tulee! On hyvä lyönti! Joo! Loistava Werneri! Hyvä Werneri! Tilanne pojat. Oota, onko Jolle oikeat paikat? Ei keskelle, vaan sinne kolmosluukun päälle. Siellä.
Kirja kuoli. Sitten pallolle Maila ylös. Mailoja ylös, mailoja ylös. Eipäs lyönti. Herneri. Valmiina tulemaan mailasta. Kari alta. Oliver, vahulta Juuso. Maila toiselle puolelle. Hyvä lyönti! Toivoa! Hyvä Mia, hienoa. Siihen koko ajan lyödään, niin onko silloin niin? On hyvä. Hyvä tarjo. Hyvä yritys, hyvä toivoa! Tulee kotiin! Kotiin! Ei mitään, hyvä vuoro. Tuli vähän ehkä siinä oli puolittain myöhässä. Puolittain myöhässä tuo ensimmäisen. Mennäisin taas laittaa vaihteeksi lennon päälle tuohon toiseen vuoroon. No, siitä tuli estäminen ja 2 paloa ja keltainen kortti sitä tilillä. Että potkaisi Hutiilöni jälkeen palloa. Entäs se Joku vaan Santeri sanoi, että Jaro olisi pitänyt tehdä niin. Entäs se vahingossa Oli. No se on tulkinnan parasta, mutta nyt No niin, nyt vaan hyvä ulkona nyt. No se riippuu mitä tapahtuu seuraavan vuoron aikana ja mitä tilanne on. En mitään tiedä ihan tarkkaan. Ei se ihan hirveän huono tilanne. Vastuuta väärä. Vastuuta väärä. Hiljaa sä oot kohta lyödä. Hyvä pojat, siitä lähti. Hei, joku muuttaa mailla. Siitä päästään pois. Edessä Rasse on vaan. Hieno, itse ykköselle. Ei enää. Pojat, aina ensimmäinen ajatus pääsi itse ykköselle. Temppu. Todella hieno ohitus. Temppu. No, se tuosta kiertää valmiiksi. Kattele vaan. Täällä pallorassa kärkkymään. Katso Emri merkki. Vielä viennistä mukana. Hyvä Santeri. Merkki oli päällä kyllä Rasse, että Ukkari tiesi paremmin. Katoitko merkkiä? Ei missään kohtaa. Joka kerta kun pallo käy kentällä, pitää katsoa merkkiä. Pojat ei kuskalla, tsempin kautta. Hyvä pojat. Parempi on väärä. Pitää jutella. Hei! Ei oo jutteluaika nyt. Ei tarvitse vähän, ettei voi yhtään kysyä kaveria. Lujaa, menee sitten lujaa! Ja heitää. Neljä. Ei voi jättää, jos nousee, niin ei voi
Nyt yksi kaveri huutaa kulmasta ja kaikki muut on hiljaa. Missä pallo liikkuu? Tilanne. Tehdään pääkipeitä tässä, niin koitetaan. Pallo taivaan. Viimeisellä lyödä. Pitää päästä juoksemaan. Santeri, eikö tuo Justus sinulla pesän täyttöön? Toinen pois. Sitten on mukava lyödä, kun saa lyödä hyvästä syödä. Lujaa sitten Leksa, ei oo aikaa katsella! Aleksa. Nyt pojat sit semmonen, että siellä heitetään nyt jokainen. Ei voi sillä vähän katselee ja menee. Oliko kysynyt? Oliko pojat kysynyt? No miksi ette huutanut? Justus pakita. No, jos se tulee pallo ulkokentältä, Leksa lyö ja vaihtuu niin pallo, sinne tulee aina pieni tauko. Kärkylle, jos poppottaa. Katso taas, että tulee harha, että pääsi. Taakse. Menee vaan, Missä pallo? Missä pallo? Ettei nyt pojat meni. Ei oo vieläkään kysymys. Menikö pesälle? Jolle! Ai niin, ohjakkeet. Antto, Anton, ohjakkeet. pojat, syöstetään! Ylös. Ketä mailaa? Väärä alle ja nyt väärään syöttöön ei tossa vielä väliin. Hyvä Juuso, Toivo. Helva. Lähde pois. Justus pakita vähän. Onko matala syöttö? Aika matala jätkä. Niin. Eikä ketään taas. Nyt se hei loppu taas se huutaminen. Missä pallo? Huuda matala. Jos ei se matala, niin hyväksytään. Pääsit liikeen. Joo. Te vaikke. Ja huolella. Sitten parakkaa. Mennään, ei tarvitse tehdä vaihtoja. Mennä. Niin, joo. Niin onkin. Ja me tehdään niin se vaihto, että Sasu ja Toivo. 10 ja 6. Sasu ja Toivo. Lähteekö ykkönen? Ei, 7. Ja roll. Mitä? Et ole koko loppupeliä. Saatko? Ei, kun ensi jaksolla sitten. Ei ole missään tapauksessa kiinni. Mitkä numerot? Sinä otat toisen kuusen. Ihan kikkailuksi sulla on tuo homma. Toivo. Eikö se sieltä tarvittaa Sasulle tuo toinen? Et sinä nimikylttiä nyt tähän tarvitse. Okei. Ekka Almas topparit syöttää. Charpander mennään kentällä. Ootko mä lyön läpi? Mutta jos tämä lenti nousee, niin käytä ehdottomasti. Nekset kauemmas lähtee. Älä sitä et älä Jarppi sitten moukua. kopin ilmasta.
Kari hereillä. Kolmas vuoro ja kolmas vuoro. Hieno on! Aivan toinen Joo, verkko menee. Verkko on ysi. Se tulee ysi. Jos tulee ajolähtö, niin Ei tasan näköjään. Keskity nyt peliin. Kaari auta. Nyt laidoin. Kaari auta. Loppuu. Ei mitään. Juuso. Mennään seuraavaan. Tuli niin aikaisin huuto, että vois melkein vaikka kuunnella. Nouse vaan palloa huuettiin väärin. Sitten jo pallo ilmaan. Pallolle ilmaan. Nyt ei tehdä tähän toista paloa. Tulee jo keskelle. Toivo. Hyvä lyöjä Eemeli, syvyyttä vähän. Ei. Nyt kerkeä. Nyt rauha. Ei tarvitse käännellä. Paavo sinne tulee. Vauhtia vei. Liiku. Viimeinen lyö. Pallo alas. Kotiin! Kerkeä. Minne nuo kaksi menee? Puskapissa. Leivi, onko se puskapissa? Eikö se ollut huomissa? Oli. Ihan sinä teet kaiken voitavasti. Tämä on tämä meidän joukkueen murheenkryyni, nyt meillä kunnon. Aika viimeisen takaa. Käy oikein. Meillä on useampi pelaaja vessassa, niin jos nyt sen verran, että saadaan kaikki ne kentälle. Tämä tulee tuohon. Asennetta! Tekemään tikkeen. Voitko tekee tikkeen? Ja muistatte etäjatkuva. Onko meillä 8? Joku, joka haluaa hypätä vitoista 2 Haluatte tulla? Ei vaan tuonne, niin pääset pelaamaan. Ei vaan, niin pääset pelaamaan. Onko se työnnyt ekaa? Itse voi vielä kysyä, mutta ei vielä kerennyt näköjään tähän. Haluatte? Niin pääs ulkokentälle. Numero 5 ja... Ei tarvitse Saat sinä minun puolesta taas mennä. Pääset pelaamaan, niin tarvitse seisoo vaan. Haluatko tulla? Ota tuolta paikalainen. Joo, tai... Ja meet aluksi, ota träpylän käteen, meet ulkokentälle, katsotaan sitten vuoronvaihdossa, niin vaihdetaan lisää. Ei oo.
pelaata. Pelaata. Ei, sen verran minä puhun tästä Suomesta. Sen verran minä olen upean kokemus päästä pelaamaan. Tuuta, tuleeko meille pelaa? Tuleeko? No mene sepata päällä. Ei tarvitse, me saatiin peluri. Hei, kiitos paljon. Hei, mikä se nimi on? Asu. Sitten kerran kun me Eihän se vissiin kerran. Falskaa, räpylä falskaa kakkosella sopivat. Anna kaikki nyt. Noniin, Juuso sinne. Sitten jo ylimaa alle viimeinen lyönti, ylimaa pallo. Kakkonen. Mennä siitä osuun. Ollekaan silti vähän rajasta. No niin, Santeri menee, Kaari auta. No Santeri! Siinä oli fikki mukaan. Joo, sinne niin vaan. Joku tänne kulmaa, joku tuonne kulmaa. Hyvä, just toi. Ja Kaari aktiivinen, huuta kaverat pois. Autetaan kaveria, matalaksi myös pois. Matalaksi pois. Joo. Hyvä lyönti. Hyvä se suu. Kaari auta. Ei Niilo. Toimi! Herrellä vaan. Niilo, loistonäppi. Sitten vaan kumurraa kakkosjatkelle. Ei oo pakko. Kiistinen. No pääsit sinä sille. Hyvä Niilo. Hyvä Niilo. Hyvin seurattu. Hyvä Marko. Oi. Hyvä Kiistinen. Hyvä Noa. Lämä. Voiko? Tulee kotiin! Tule!
2 juoksua. Loistavia lyöntejä. Hyvä oli. Niin, ja kyllä pitää pannaan hyppimään ja loistamaan, että saadaan vauhtia. Siihen nyt sitten niin Niin on, ja se nyt se meni se meidän eteen ja jokeen. Sasu sanoi. hyvä Sasu. Pelasikö nää vaan tuon ulkovuoron vai? Näetkö ne sisävuoron vai mitä nyt? Ai tolleen. No niin. Hei, nyt meillä on eteen ja jokeen. Pääset seuraavan vuoron aloittamaan. Meet kentälle, 3 lehkeä. Tekis mieli tässä vaiheessa sanoa, että sulla on ihan oikeasti 3 yritystä sinne kentälle. Muutama. Niin oli ihan kääntönä. Niin, jos se ensimmäinen onnistuu, että on varavia kattelee, niin sillä toisella voi ihan hyvin sen. Niin. Ei. Pitää olla... Ollaanhan orkelossa mukaan. Jokainen kaadella tietää mikä on merkki. Jokainen kaadella tietää. Sasu. Ja upea kokemus, ei pääse koplapaijas kokeilemaan. Leksa, sulla on ratkaisu valmiina. Nyt sä tiedät, että sulla on syöttiasetu valmiina. Kun syöttö tulee, niin sun ei tänne sitten enää asetella. Tää on pesissä siitä hyvä, että kun tässä pystyy etukäteen jo valmistautumaan miettimään sen asioita. Jos haluaa. Joka ei nyt ole. Sitä on niin vähän, että täällä ei pitäisi olla yhtään kaveria ylimääräistä, joka pystyy juttelemaan. Pyry tuli. Mikä on nimi? Aleksi vai Aleksi? Ale. No niin. No niin. Hyvä. Sovitaan Aleksi vaikka sit sunkaan aina miten otetaan. No niin, sitten jymypeliä! On valmis heti! Peliä! Leksa! Nyt oli hyvä yritys. Vähän myöhäistä lähtö, mulle hyvä. Vasuri pojat, Leksa kulmaa, Elias kulmaa. Just tuossa suureunna, pesä keskelle Nyt pesää. tarvii jokaisella kaavaa selän taakse, et sä jää sinne vasuri lyö toiselle puolelle. Juuso. Siinä. Napsul voi olla lisää. Jalle, mene vaan! Pitkä matka heittaa! Olas nelonen. Sille, että näkee. Lyöjä taakse. Sille, että jolle näkee. No niin. Niklas, nyt se oli pelimiehen ratkaisu.
pallo. Putosero. Paavo. Pojat Vasuri lyömässä Eliasella. Oli sillä takana Elias lyö palloa. Veikka! Anna mennä. Eka lyönti. Heksi eka lyönti. Varalla. Pojat toinen väärä pois. Kulmaan joku. Jolle hieno. Veksa mailaa. Maila kunnolla näytetty täällä. Minä olen. Niin. Eka lyönti. Seuraa ite, jos katsoa. Pallo alle! Täysiä! Hyvä Alex. Oi! Hieno! Hyvä Emeli. Hieno Ota Alex! Tuomasen roikkupallo tulla alle! Ykköstilanne! Pojat, Vasuri lyöjä, ei tarvi vaihtaa paikkaa. Meillä on Vasureita enemmän oikein. Ei tarvi mailaa ykköstilanne. Se on väärä huutajia. Peliä! Juuso lähemmäs! Hyvä pojat, tollain katso miten kärkkytään katse kotipesästä. Hieno! Hyvä Pablo. Pablo! Pablo painaa Vasurille siellä. Pablo painaa. Heittää kolme! Katsoppa Meksiko pallo. Älä tuule. Täällä! Sitten väärä alle. Pojat väärä. Naari paremmasta. Paavo! Täysiä! Hieno! Täysiä! Taistele Paavo! Rauha Alex. Rauha Alex. Hyvä Alex. Peliäjymy! Nyt on hirmu laiskaa. Kakkostilanne! Todella laiskaa. Ulkopeli. Jatkelua pitää tehdä vielä. Paavo enemmän. Kärkylle kuin ihan metritään tuomaan. Paavo, jos tollain kärkkyy, niin Lukkarin tulisi joka kerta syöttää. Nyt kärkyllä ja sitten pesää tai etenemään. Oi! Ai! Paavo! Alla tilanne! No, eka lyönti oli äsken. Justus. Liikuta palloa, ykköstilanne! Lähemmäs! Väärä pojat sitten. Ei ollut taas seisoja kaarma yhtään. Hyvä Rasse. Hyvä Justus! Heitot huolella! Ei tosta itse Emeli! Täysiä! Ois voinut tuommoista. Tulee, kun ruppeette pelaamaan, että käy tuskalle Nyt sen meillä oli sen päälle. selkeä tuohon. Sasu lähtee keulaan. Niilosen jälkeen. Sitten Jaro. Toivo jää ja sitten menee Sasu menee Toivo eteen. Ja niin. Ja Niilo. Katsotaan, en mä tiedä laitetta, Mutta jos Sasu ei pääse, niin sitten menee Toivo. Emme Niilo tuhlata siihen tilanteeseen. Panuille mennä. Ei kukkaa, me ollaan jymyä. Ihan omilla pelaajilla. No niin, Sasu hölkällä. Kouvola on yhdellä kikkana. Itse ja Kouvolassa kanssa yhteen mitenkään. Et tos itse ja Kouvola yhdys joo. Paavo, nappikymystä. Sitten nyt tuomiehet yli. Ja sieltä pääsin Saisi vähän vähemmän hoitaa. Keskitytpä olemaan. Käännä Sasu rintamaa. Liikettä
vastaa. Jos olet rajakova, niin pitää juosta. Edelleen. Hyvä etäisyys. Edelleen. Älä mene liian keskelle. Mene sinne, mene sinne. Noin! Niin, siitä pääset. Ei! Pitää heti vihet. Meni! Juokse loppuun. Ei ole laitopojat, jos ei tuomari vihellä. Sitten vietiin valmiina ykkönen täyteen. Jolle ykkönen. Kotiin, se oli viimeinen lyöti. Palo siitä. Miksi ei Kari huusi? Kauksia ei liiku niin. Nyt on lähellä. Ei. Rasse! Muistahan se kenttä on vinossa, niin pysy siellä omalla puolella. Ja hei! Elias Pasi! Hyvä lyöjä! Hoidella vähän syvempää. Vähän syvempää. Kato vauhtia nyt syvempää. Joo. Meni, ei meni. Sasu! Oma peli, oma Odota, merkki. Niklas odota. Lyhyt vauhti rennästä. Nolla siihen. Nolla ajaa. Paavo. Nolla. Hei. Lex. Nolla. Kaksi paloa. Ja ykköset poistaa. Noin! Niklas 3. Nyt välille pojat! Olla pelissä! Tilanne. Heitä Niklas 3. Odota Niklas. Kaari auta nyt. Ollaan ihan Jeesuksen laiskoja nyt tällä kaarilla. Kukaan ei Paavo taas irti yhtään rajaa. mitään. Eikö Jolle irti rajaa? Loppuun! No niin! Ei meni. Joo, meni goal. Ei meni. Vähän odotetaan niinku turhaan. Kaaripeliä. Jolle. Kotiutuksiin valmiina. Ei tule. Hoppi pois. Jarro, pääsetkö? Mene itse. Ykkönen! Paavo, juosta nyt! Vajustus! Läppä niillä sinä. Niin on käynyt. Kaari hyvin. Paavo kauemmaksi irti rajasta, muistatko? Emeli töitä. Tulee! Viiva takana on tuotantoa. Viiva takana, tuli viiva. Paavo, jos ei sinulle tule lyöntiä ykköseen. Perästä paremmin kuin keuliltaan. Neukko nyt kotiin, sitten pallo. Ykkönen Paavo, ykkönen. Kolmas palo tuli ennen juoksua. Kävit sä pesässä? No kävin juoksi pesän läpi. Ollaan mallia todella laiskoja tällä hetkellä tämän pelin suhteen. Niin ihan melkein anssaistaan tämä hetken tilanne. Nyt pitää kehätä ruveta pelaamaan tätä peliä. Seurata merkkiä, olla aktiivisena siellä. Koko ajan pitäisi olla niin kuin menohaluja siellä. Enemmän menossa kuin jäämässä silloin kun ollaan kädessä.
Pitkään postin tarjottaa niitä palloja. Muutama voi. Hyvä Paavo. Siinä on tärkeä, jos sulla on ykkösen kanssa yksi pallo, niin se on niissä eikä heittää. Jos tulee pallon, niin tulee kiinni. Hei, kaikki mukana. Pelaat kaikki taas. Hei. Elias valmiina. Katso merkki. Mikä toi oli? Ei tosta Leksa. Hyvä Elias. Aleksa, mailla pois. Oja. Väärin. Eiks niin? Siinä on ero. Et pistä palloa. Oja, missä pallo? Elias, älä kärky! Elias, kun pallo on kentällä, ykkösvahdilla sun on pakko olla pesässä, jos se kääntyy. Hei. Sit kärkkymään. Töitä vaan pojat, töitä vaan. Elias, älä kaara siellä. Missä pallo? Pasuri lyömässä. Missä pallopojat? Hei, nuori. Hei, okei, meillä on kulmassa ketään, niin nyt viedään taas. Aleksa. Hei. Nuori mukaan nyt. Pitää patsastelee nyt. Etä lyönti väärällä jolle. Missä pallo? Veikkota mun mitään. Älä mene, sulla on väärä alla. Näin, nyt hei, nyt ihan oikein olit menossa, nyt anna mennä. Sä oot lyönyt hyvin. Joskus sitten pesää täyteen. Jatkaa suorittaa. Voi mennä jo pois. Ketä? Meneekö se on viimeinen lyönti? Taistele jolle! Kaksi pistettä. Ääntä pojat. Ääntä pojat. Missä pallopojat? Se on ensimmäinen, mitä kaarella jokainen pystyy huutamaan, vaikka ei väärää ole, niin sen pystyy. Mailla pojat. Mailla. Hyvä pallo. Missä pallo? Vasuri lyömässä. Heikka sinullakin mailaa. Heikka mailaa. Niklas Saara poistula kappi. Hyvä Paavo. Hyvä Pablo. Taikakäsi painaa vasurit.
Ojat, nyt taas jutellaan Kaarella, kun väärä alla. Toinen lyönti väärä alla. Missä pallo? Paavo. Loistava lyönti ja pallo taivaalle. Loistava lyönti. Niklas. Väärä pois merkillä ykköskolme. Mitä tehdään? Väärä pois merkillä. Seuraa Itealle. Tule vaan. Paavo, hieno lyönti maalas yli kentän. Hyvä kopla! Missä pallo? Hyvä Paavo! Mitä muuta? Kulmaa joku. Leksä kulmaa. Näin on. Ja Paavo. Mene Rasse, yritä! Siinä Rasse! Hyvä Rampo! Ei myöhästi. Ei tää myöhästi. Maila, kuka? Ketä on mailassa? Kuka Maila? Rauha siellä. Niin mä tiedän, että se oli toinen. Mä tiedän. Se oli vika se viime. Se oli. Sä löit siinä välissä jo kerran. Sä löit sen hipsun tuohon ykköspahdin yli. Niin, se oli vika. Jolle. Uskalla vaan huutaa. Ei ole kieltomerkki, niin voi arvioida. Emeli, kierrä yläkoppaa. Maila putos ja Paavo! Älkää katselko itse, jos te tulee omista. Temppu! Joo, Paavo. Mailaa niin kauan. Pelilupa pojat. Pojat, vaan suuri hyvin. Oikein puolella. Emeli, sunkin pitäis mennä, kun on merkki päällä. Älä nyt mene, Emeli, pesälle. Näin. Pojat, ei oo juttelurinkejä nyt. Mitä niin tähän Kaarelle? Ei voi 2 jutella. Palo, tästä joku vislaa. Takapalokin tosi hyvää. Elias, voisi saada pois. Elias, väärä pois merkillä, emme lyö pieniä näkyjä esiin. Käynyt on. Kierrä Leksa. Jonkun pitää tulla pallolle. Viimeinen lyönti ei ole vaan. Jolle seuraava? Just tuossa pesän täyttöön. Syötöstä sitten. Tulee! Itse ykköselle! Leksa 2, Leksa 2! Oikein yritys, Oliveri. Oli loistavaa ja polttajana äly seikkaa ykköselle, niin Hyvä yritys, Emeli. hyvä yritys. Hyvä Emppu. Emppu, se oli hienoa. Se oli hyvä yritys. Anton. Oliver, loistava yritys. Oli. Se on todella pelimiehen liike. Mennäänhän kohentamaan mielialaa sisäpeliin, lyödään joku juoksu ja Nyt 8 vaan. sen verran lyödään, niin katsotaan mihin päästään. Yksi kerrallaan. Mikä meillä lähtee? Mikä meillä jäi? 9 se jäi vai? Eikö 9 löi? Eikö 9 jäi? Mä sanoisin, että Kirjuri, mikä jäi? Minä löin ja paloin ykköselle. No sitten, niin olikin. Sitten se on keula. Ykkönen, kiitos. Niin oli pitkä aika siitä. Niin oli.
Ei mitään. Mieli ollaan kohentamaan hyviä onnistuneita suorituksia. Sitä kautta itseluottamusta tähän hommaan. Ei ole mikään pelattu vielä. Etumiestä. Ihan reilusti nyt. Pallon reunalle. Ei se keskellä se tapahdu mitään. Joka tapauksessa. On niinku menevän näköinen. Tuommoinen lyönti, että voisi näistä lonkkalevuissa pyöritellä maillaan käynti eteen. Pitäisi olla niinku menevän näköinen. Ei oo. Tulee käypi kuolemaan. Sitten niin, puhas osuma nyt vaan. Maren! Kattunat. Näytellään silleen molemmat. Hyvä lyönti! Ei haittaa Santeri. Meppäs asuu sinä lyö. Hei Santeri mit! No on kolmonen. Tasu menee nyt kentälle. Kaari autaa! Kaari autaa! Hyvä lyönti. Hyvä homma peli, ota pallo kiinni. Rauhoitta. Sitten ilmaa pallon alle. Lähimmä yli. Kova! Passiivinen muistaa. Rohkeasti vaan. Kaari autaa. Eihän Kaarille huutaa väärä. Hyvä oppitunti. Joo, varti. Sitten ei muuta kuin kiilaa ja hoidettaa muodollisuudet maalle ja lähdetään kotiin. Santeri kiilaa. Kiitos. Kiitos. Mikä Seinäjoella? Mikä on Seinäjoella? Eikä se mikään tanssi Seinäjoella. Onko se ottaa tanssia siihen? Eikö se nyt ihan joku muu? Niin, on se eräänlaista. Jos ihan valssia on, mutta Kyllä riepasta. Näkökamera.